Somalimerirosvot on vapautettu. Heidät vapautettiin Somalian rannikolla tänä aamuna. EU:n Atalanta-operaation tiedottaja perustelee vapauttamista inhimillisillä syillä. Hänen mukaansa epäillyt merirosvot olivat olleet miinalaivalla jo pari viikkoa, eikä heille siinä ajassa löytynyt luovutusmaata. Ja se mielipide pitää olla myös uudella hallituksella selkeä ennen kuin euroryhmään ja ECOFIN kokoukseen mennään. No missä tuo uuden hallituksen kanta sitten muodostetaan, kun sitä hallitusta ei ole? No sitä tietysti täytyy neuvotella mahdollisten uusien hallituspuolueiden kanssa. Ja sitten tietysti viime kädessä on suuri valiokunta, eli eduskunta antaa mandaatin Suomen edustajalle, eli minulle kertoa sitten se, mikä Suomen kanta on.